Suomen Big Dead. Joka kiertää aika vimmatusti. Dick Dale nimittäin jätti tämän planeetan, mutta onneksi Suomeen jäi Miikka Paatelainen. Dick Skyver! Sen lisäksi me saadaan Venneri Pohjola. Me saadaan Laika and the Cosmonautsin rytmiryhmää. Janne Haavisto, Tom Feodor Nyman. Tarpeeksi kitaroita. No niin, ollaanko me valmiita? Ole hyvä. Ja vielä elossa Janne Haavisto ja Tom Feodor Nyman.